Kampanjassa tuodaan lukemista ja liikkumista esiin uudella, inspiroivalla tavalla. Yhteinen tavoite saada pubihuhkaa lentoon motivoi oppilaita luku- ja liikuntahetki. Samalla tavalla kuin jalkapallojoukkueessa luokassa, toisten kannustaminen ja huomioiminen on äärimmäisen tärkeää. Kampanjassa lapset tsemppaavat toisiaan luku- ja liikuntasuorituksiin. Myös me kannustamme teitä kampanjan erilaisten sisältöjen, tehtävien ja leikkien avulla. Kampanjan osallistuminen kasvattaa luokan yhteishenkeä. Yhteiset hauskat luku- ja liikuntahetket nostattavat tunnelmaa. Luokalla on kampanjassa yhteinen päämäärä: saada bubille sulat takaisin ja huuhkajat lentoon. Tervetuloa lukemaan ja liikkumaan huuhkajat lentoon! Käy ilmoittamassa sun oma luokka tai ryhmä mukaan. Ilmoittautuminen löytyy täältä.